No niin. Täällä on alkamassa maanantain ruokahetki. Otetaanpas ilme katsoa. No niin. Sieltä löytyi kupit ja siihen. Ja siihen. Pyörähät tähän tuossa kylällä ensin ja vähän kävät tuossa pyörähtämässä ja sitten pitää lähteä tosiaan jumpalle. Matka jatkuu. Nyt sunistellaan sitten salille. Kävin tuossa postissa äkkiä hoitamassa yhden asian. Ja kirpputorilla en nytkään, että ei sillä tosiaan hirveästi saa tavarata ennen oo. En tiedä jaksasko hankkia vielä. Jaksasko hankkia lisää vielä jotain, mutta siellä minä menen. Siellä mulla on taas pinkki pottuhattu mukana ja menin. Minähän on joskus muuta jakanut ihan randomin ihmiselle tiellä, jos on jollekin randomin jonnelle. Joskus vaan aatosta jakanut. Mistä lyppä siitä poika hattupia. Semmosta se elämä on. Elämä on kuin semmoinen lehti, joka tipahtaa puusta. Sitä ei tiedä koskaan, milloin se laskeutuu maahan. Ja sitä ei tiedä koskaan, poimiiko sen joku sieltä ylös. Semmoista elämä on. Päivästä päivään. Vuodesta vuoteen. Minuutista minuuttiin. Elämä on! Tähän vittua mulle tämmöstä on tullut. Tämmöstä. Tervetuloa Iisalle. Mitä? Hyvä uusi iisalmelainen. Kiitos, että olet mennyt Iisalmen kotikaapeliin. Mitä? Mitenkä minun nimellä lähetetään tämmöstä paskaa, vittu? Saatana. Jokuhan kysyy arvosanasi, niin minä en anna Iisalmelle, ei voi arvosanasi antaa kuin 3/5. Ei kyllä se isompaa arvosanaa voi tälle kaupungille antaa. Mutta ei mitään, tähän mä annan tämmöstä, tässä nyt on ja tässä jatketaan tota ja näin ja katsellaan.